10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Avaruuslennoista on tulossa kovaa vauhtia tylsää arkirutiinia. Eilen torstaina SpaceX laukaisi Floridasta raketin avaruuteen, ja nyt maanantaina on siis vuorossa taas uusi laukaisu, tosin Kaliforniassa olevalta laukaisualustalta. Kummassakin tapauksessa rakettina on SpaceX:n nykyinen työhevonen Falcon 9. Kyseessä on osittain uudelleen käytettävä kantoraketti, sillä sen ensimmäiset vaiheet palaavat takaisin maahan ja ne käytetään uudelleen. Ensimmäinen vaihe tekee laukaisussa suurimman työn ja sen lisäksi raketissa on toinen vaihe, joka saattaa lopulta sitten rahdin kiertoradalle. Falcon 9 on 70 metriä korkea, 3,7 metriä halkaisijaltaan ja lentoon lähdössä sen massa on noin 550 tonnia. Suurin osa tästä on polttoainetta ja nestemäistä happea. Falcon 9 voi viedä avaruuteen suurimmillaan noin 23 tonnia painavan kuorman. Raketti on tehnyt tähän mennessä 62 lentoa, joista 60 on onnistunut suunnitellusti. Nykyisin käytössä oleva versio on lentänyt 42 kertaa, eikä näistä se ole pettänyt yhdelläkään kerralla. Tilastojen mukaan siis Falcon 9 on varsin luotettava. Maanantaisesta laukaisusta tekee erityisen se, että tuolla käytetään ensimmäistä kertaa jo 2 kertaa aiemmin lentänyttä ensimmäistä vaihetta. Syytä huoleen ei sinällään ole, sillä vaiheet on suunniteltu kestämään jopa 100 lentoa ja ne luonnollisesti huolletaan ja tarkastetaan ennen uutta käyttöä.